Tänään testaamme ES, tuota netti-ilmiöksikin luokiteltavissa olevaa ja usein arkikielessä nuorisoon liitettyä taikajuomaa. Mikä tästä juomasta siis tekee niin hyvää, että sitä ovat ylistäneet muun muassa Pasi Viheraho ja lukemani perusteella varsin monet muutkin ihmiset? Ottakaamme asiasta selvää. Videoita on tällä erää tulossa aiempaa vähemmän, koska kun minä sain sen koronarokotteen, niin minulla on taas alkanut tämä niin sanottu päivätoiminta livenä. Eli mä joudun taas käymään siellä paikan päällä. Mutta nyt keskittykäämme itse asiaan. Tuoksu on ainakin hyvin hedelmäinen, ja mikä sit nyt onkaan tämän ESn salaisuus? Se selviää tasan nyt. Tää maistuu niinku semmoselta hedelmäjuomalta, johon on sitten lisätty jotain energiaboostia tai jotain semmoista, mikä tekee tämän niin sanotusti energiajuomaksi. Kyllä tähänkin voisi tottua, mutta se ei mun osalta kannata, eikä oikeastaan kenenkään osalta. Koska se oli pitkällinen taistelu pelkästään se, että mä pääsin kokiksesta ja sitten pepsistä eroon. Mutta kuten näissä makutesteissäni, niin nyt kun tätä juomista on jo tässä aloiteltu, niin juodaan tämä loppuun. Siinä mielessä on helpompaa nytten estää tämä riippuvuuden syntyminen, kun nykyäänhän mä pääosin tilaan verkosta kaiken. Ettei tämmösen litkiminen sitten tule minään heräteostoksena. Ja siis aikuisten oikeesti tämmöseen makeaan himoon auttaa sekin, että syö kunnolla, ennen kuin edes ajattelee tämmösen ottamista. Koska mä en oo ehkä edes puolessa välissä tätä tölkkiä. Ja nyt jo alkaa tulla semmonen olo, semmonen ähky. Ja pakko kyllä sanoa, että ei tää edes ole niin hyvää loppujen lopuksi. Tässä on vaan niinku sitä yhtä makua, mikä niinku koko ajan tässä tuo itseään esiin. Ja siis suoraan sanoen, loppuvaiheessa tää tuntuu siltä, kun joisi suolalla maustettua bensaa. Ja siis jostain mä oon lukenut, että nuoret on, siis osa heistä on ihan oikeesti niinku addiktoituneita näihin. No siis olinhan mäkin kokikseen. Mut nyt vähän enemmän asioita kokeilleena ja todettuani sen, että aika usein silloin kun on tämmöseen addiktoitunut, niin tämmösillä tulee paikattua nälkääkin. Mä justiinsa tein pakasteeseen tota mun hyvää juustopizzaa, koska se on ihan saatanan hyvää. Vaikka myönnettäköön, että mun pitäisi syödä terveellisemmin, niin tälleen melkein kolmekymppisenä kuin mitä mäkin oon nytten. Ei tämmösiä impulssijuomia enää tee mieli samassa määrin kuin nuorempana, jos enää ollenkaan. Ja siis tämmösetkin juomat myy vaan siksi, että haetaan semmoista pikaboostia, koska siitä koulumuonasta ei tykätä. Ja mun täytyy sanoa se, että yleensäkin tämmösten nauttiminen liittyy semmoiseen kulttuuriin, tai siis semmoiseen arvomaailmaan, mihin mä en niin kuin tämmöisen juomisen tasolla halua enää ottaa osaa. No mutta koska tää nyt on avattu, niin mä nyt vaan juon tän loppuun ja se on sillä selvä sitten. Eli voin kyllä ymmärtää myös nuorempien näkökulman, että miksi haluavat tällaista. Ja tää voi kuulostaa tämmöseltä ysäripapan papatukselta. Mutta ihan oikeesti, kyllä niille koulun antimillekin mun mielestä kannattaa antaa chanssi. Mä nimittäin muistan lapsuudesta, kuinka hyviä pinaattiletut oli koulussa. Ja vaikka maku ei miellyttäisi, niin on sekin silti parempaa energiaa kuin tämmönen. Tämmöiseen tulee ikävä addiktio. Nää ei varsinaisesti ravitse mitenkään kunnolla. Näistä saa vaan kofeiinia elimistöön. Tässäkin on sokeria muun muassa. Ja ennen kuin huomaatkaan, niin pian sun aivot alkaa tottua tähän kofeiiniin, mikä tämmöisessä on. Ja sä alat tarvita yhä enemmän ja enemmän tämmöstä, jotta sun energiataso varsinaisesti nousee niin kuin tämmöisen vaikutuksesta. Ja aika ironisesti itse asiassa semmoset, jotka on tämmösiä addiktoituneita, minäkin olin, tiedän kokemuksesta, niin useimmiten silloin kun tämmöstä ei ole saatavilla tosi pitkään aikaan, niin sä oot itse asiassa paljon väsyneempi ja kärttyisempi kuin jos sulla ei alun pitäenkään olisi addiktiota. Että ihan senkin puolesta sanon, että kannattaa ottaa se koulun tarjoama ruoka. Suomalaisen peruskoulun ilmainen ateria. Miettikää sitä. Ja ihmiset vaan on silleen, että ei me tykätä siitä, me ostetaan tämmöstä. Haistakaa kukkanen.